Come on. So demokraattist, kun annat litsari jokaiselle, joka tulee vastaan sua baaris. Kun Jeesus kysyy faijalta, kuo vaadis, se sanoo joka M on saalis. Poikani, ei oo olemassa valintoja vääriä, mut paras on usein sitä, mikä on populääri. Voit etsiä sitä jotain vaikka maailman ääriin, mut ei laadulla korvata määriä. Sun reviiri, se on vaan snadilaatikko. Kun puhallaan sun korvaan, se on inspiraatio. Sanktiot saatiin jo, älä kysy vaadinko. Meillä on laguuni, jäätikkö, avaruus ja aavikko. Kun minä haluun miellyttää massaa, kun minä haluun miellyttää kassaa. En voi tätä selväksi selventää, kun jokaiselle jotain on, ei mitään kellekään. Anna mielikuvi muille elämä rippeitä palasia. Ja tiedän, et tulevia satoja mun tapasia. Heitä ilman satasia. Maapallo palaa takapihan liian vakavina. Ulkona taas sataupia. Kuule huutoja joka suunnista. Musasta uudesta teollisen musagenren tuulista. Elektroräppiä, blogihauseja. Yli tarjonnasta kovin äkki liian pahan nousea. Tapini kuvioita sitten ja rusklaa. Ja senkin takia pitäis kaikki muka uhraa. Tän musan teku juhlaa. Kun kerran vuodessa mä saan pari tonnin sitten taikani tähän vie tuhlaa. Massoja mielettänyt harvoin. Se ei oo yks perus hip-hopi arvoin. Ja jokaisenkin takia mä valvoin. Mut jengi vaan epäjumalia palvoi. Ja se kompromissi tehdä pakonees. Musa business on Skynet, tapakonees. Baby, mä tykkään sit raakana, mut siinä on vaaransa, kaikki on saatava. Jos käännän katseeni pois hetkeksi kiinni, kääntää mun lasia, koittaa kaata siihen jotain schweppesiin. Noin ei mennä eetteriin, juo batteriini, saat energiin. Ja räppärillä roikkuu perse, penetraatio, radiovehje. Jokaiselle jotakin, tossa toi ja pannaan nyt totakin. Ja jengi kyllä aistii sen, annat sä kaikkes vai annat sä kaikille. Mä pidän kiinni mun sädekaihtimet niin kauan kuin jatkuu tää itsensä naiminen. Sä sanot estäväs juutumista, joten muuttuu tyylit niinku muuttuu listat. Mulla on keino estää puutumista, tunge porkkana reikää sun kulttuurissas. Dissaaks? No mieti ites, et mä sanon sua huoraks, on vaan hyvin vahva mielipide. En voi enempää selventää, jokaiselle jotakin on, ei mitään kellekään.